ollaan kohta lähdössä maastoon, niin nyt mä tässä näytän, että miten noustaan hevosen selkään oikeaoppisesti. Ja nyt ollaan päästy tähän kentälle. Tässä on ratsuna Eetu. Ja ihan ekana mä tarkistan satulavyön. Se on tarpeeksi tiukka ennen kuin noustaan selkään, koska ettei se kippaa se satula. Sitten vedetään jalustimet alas. Ja jalustimet voi katsoa oikein mittaisiksi jo maasta käsin. Ja sitten lähdetään nousee selkää, eli otetaan jakkara. Ja jakkarat kannattaa nousta, koska se on hevoselle paremmin sen selälle, kun se lähtee punnertaan maasta. Tietenkin se on eri asia, jos vaikka liikkuu matkassa. Se on sitten eri juttu. Mut ensin lähdetään ottaa ohjat käteen, nostetaan jakkaralle. Ja ohjat on kädessä sen takia, että seis. Noniin. Ja ohjat on kädessä sen takia, että hevonen ei lähde eteenpäin. Nyt ei tule taaksepäin. Ja sitten vasen jalka jalustimeen, etukaarista kiinni, missä ponnistetaan ja laskeudutaan hitaasti selkään, eikä rojahdeta sinne. Ja sit jos meitä on monta tässä, niin sit siirrytään jakkaralta pois, että seuraava pääsee. Ja sitten voi laittaa jalustimet ja muut. Ja tietenkin tarkistaa satulavyön. Se oli ja nyt ennen kuin lähdetään maastoon, niin voidaan sitten koko porukka tässä kentällä käydä vähän askella läpi. Et katsotaan vähän miten hevoset liikkuu ja sitten jos vaikka joku ontuu, niin sitten huomataan heti se eikä lähdetä sitten tuonne maastoon. Ettei siellä sitten tarvi miettiä, että mitäs nyt kun hevonen vaikka ontuu tai ihan mitä vaan. Mut lähdetään nyt ottaa ensin käynnit ja sitten vähän ravia ja laukkaa ja sitten kun kaikki on valmiita, niin sitten lähdetään maastoon. Vielä laukkaa tässä kentällä ennen kuin lähdetään. Kaikki näytti liikkuvan ravissa ainakin hyvin. Ja sitten katsotaan laukkaa. Ja nyt kun lähdetään maastoon, niin siellä mennään kevyessä istunnossa. Ja nyt voidaan ottaa sitä kevyttä istuntaa tässä vielä tässä kentällä.
Eli kun me lähdetään siihen kevyeseen istuntaan, me työnnetään kättä vähän se hevosen kaulaa pitkin eteenpäin. Nostetaan takamus irti satulasta. Painopiste on molemmilla jalustimilla tasaisesti. Polvi on irti satulasta ja jalka on rento. Ja sitten laukat mennään siinä mukaille sitä hevosen laukan tahtia ja liikettä. Ja joo, otetaan tässä vielä vähän laukkaa ennen kuin lähdetään. Testattu miten hevoset liikkuu ja kukaan ei näytä ontuvan tai mitään muutakaan, niin sitten mä kerron pari sääntöjä miten mennään tuolla maastossa. Eli nyt tietenkin ekana, että heijastimet on kaikilla, että me näytään tuolla liikenteessä, varsinkin kun se liikkuu autoja ja muita ihmisiä. Ja nyt ennen kuin lähdetään, niin kaikki tarkistaa vyöt ja sitten jos tarvii jalustimia säädellä, niin ne voi säätää nyt ennen kuin lähdetään. Ja sitten kun me tästä lähdetään, niin me lähdetään tonne tielle, missä liikkuu autoja, niin pysytään kaikki reunassa. Koska sitten varsinkin jos tullaan mutkaan, niin sieltä saattaa yllättäen tulla auto tai joku muu ja sitten ei hevoset pelästy eikä sit se toinenkaan. Ja sitten pidetään ohjat silleen, ei nyt napakkana ja valmiina, että jos hevonen pelästyy, niin sitten sä oot valmiina keräämään ohjan käteen, ettei ihan pitkillä ohilla lähetä. Ja pidetään hevosen mittaiset välit, ettei mennä ihan toisissamme kiinni, koska ei voi ikinä tietää, jos se etumainen hevonen vaikka yhtäkkiä potkaisee tai jotain muuta, niin sitten pidetään hyvät välit. Ja sitten kun mä annan ohjeita tuolta keulasta, niin sitten se ohje menee aina seuraavalta seuraavalle. Eli jos mä huikkaan ravi, sitten seuraava huikkaa seuraavalle ja sitten sinne niin, että se viimeinenkin kuulee sitten, että mitä ollaan tekemässä. Ja joo. Sitten jos tulee joku hätä jollain, niin huutakaa. Ja sitten taas jos se tulee sieltä perältä, niin sitten se menee eteenpäin. Että saadaan se tieto kaikille. Ja maastossa saa käyttää ihan kuuluvaa ääntä, koska siellä saattaa olla vähän
vaikea kuulla, niin siellä voi melkeinpä ihan huutaa, että kaikki kuulee. Kuulee varmasti, jos on joku hätä tai muuten jotain ohjeita. Mut joo, sittenhän me voitais tästä lähteä. Järjestys on, että mie menen ensin, sitten tulee cha-cha, sitten Iisa ja Late. Ja mä valitsin tämän järjestyksen siksi, koska no tää on nyt melkeinpä se vauhti, missä ne menee. Ja totta kai mulla on vetohevonen, koska mä vedän tän maaston, niin sit se on helppo olla itä keulilla ja sitten oppilaat on niinku perässä. Mut joo, sit voitais lähteä järjestäytymään. Ja muistatte ne hyvät välit. Tienylitys, kun päästiin tähän näiden talojen ohi. Elikkä tienylitys menee niin, että katsotaan tietenkin, ettei tule autoja kummastakaan suunnasta. Ja sitten yhtä aikaa kaikki siirtyy tien toiselle puolelle tonne reunaan takaisin. Ja lähdetään tästä kävelemään ja sitten mä sanon, kun mennään yli. Niin lähdetään liikkeelle. Ja sitten ei tule autoja, niin mennään yli. No niin, nyt kun ylitettiin tie, niin tässä on tämmönen hyvä pätkä, missä on pehmeitä pohjaa. Niin voitais ottaa ravia, jos kaikki on valmiita. Jos kaikki on valmiita, niin sit ohjat käteen. Ja sit taas jonossa mä sanon ravi, niin sit sanot seuraava. No niin, sitten raviin. Ravi. Seis. No niin, eli nyt meillä on tässä tämmönen risteys. Ja tässä on tämmönen
puska eessä, niin me ei nähdä, että tuleeko tuolta auto. Niin nyt me lähdetään hitaasti kävelemään tästä, kuunnellaan ja katsotaan, ettei tule autoja. Ja sitten jos näyttää hyvältä, niin sitten kävellään reippaasti tosta yli. Totta kai jos sieltä tulee auto, niin eihän se päälle voi ajaa, mutta mennään siitä yli silleen tarkkailemaan. No niin, sit mennään. Liikkeelle vaan. Nyt kuunnellaan, ettei vähän jalustimillaan nojata eteen, niin helposti on helpompi kävellä. No niin, sit seis. Eli nyt tässä olisi hyvä pätkä ottaa laukkaa. Tässä on pitkä tämmönen pätkä ja pehmeä pohja. Ja tästä näkee hyvin, jos tulee autoja. Eli nyt lähdettäisiin vähän laukkaamaan ja otetaan ensin ravi ja sitten nostetaan vasta laukka. Ja nyt laukassa on tärkeää, että jos jotain sattuu tai tulee vaikka auto eestä tai takaa, niin meidän pitää oikeasti kuuluvalla äänellä sanoa se, koska laukassa tuuli humisee korvissa, niin ei välttämättä kuule. Eli jos auto tulee, joku vaikka huomaa, että tulee takaa tai eestä, niin silloin me otetaan hevoset heti käyntiin. Eikä laukata autojen vierestä, koska hevoset saattaa pelästyä ja hypätä sivulle auton eteen tai jotain muuta. Eli jos näette auton, niin huutakaa autoa ja sit otetaan saman tien käyntiin. Eli onko kaikki ymmärtänyt ohjeet? Joo. Mitä? Niin, että sit pitää pysyä reunassa. Joo, ja laukassa on hyvä huomio. Laukas on kans yhtä tärkeää pysyä reunassa niin kuin muissakin askellajeissa. Mut voidaan ensin lähteä ottaa ravia ja sitten minä huudan laukkoa ja sitten taas jonossa sanotte sen sinne taaksepäin. No niin, sitten ravi. Ja sitten nostetaan laukka ja voidaan mennä kevyessä istunnassa niinku kentällä. Laukka. Tuossa äskeisessä laukkapätkässä huomattiin, että tää meidän Irlannin kopi meni kovempaa kuin toi. Toinen niin vaihdetaan nyt paikkoja, ettei sitten tarvi laukata toisen perässä kiinni. Et tälleen voi just käydä, että toinen hevonen liikkuukin kovempaa kuin edellä menevä, niin silloin on loogista vaihtaa paikkoja. Et se on ihan turvallista ja muutenkin ihan hyvä. No niin, ja nyt olisi sitten, lähdetään takaisinpäin, koska tuolta ei pääse oikein mitään järkevää reittiä takaisin, eli meidän pitää nyt kääntyä. Ja nyt käännytään niin, että mennään tästä, mä lähden ensin, käännyn tonne päin, sitten seuraava tulee, katsotaan ettei tule autoja kummastakaan suunnasta. Ja sitten palataan heti tonne takaisin reunaan. Jos tulee auto, niin ne varttuu, että me ollaan päästy toiselle puolelle. Et nyt lähdetään tästä. Ottaa tietysti autoja ja sitten käännytään ympäri ja heti reunaan. Sitten muistatte pitää hyvät väliin. No niin, tän mutkan jälkeen otettaisiin taas yksi laukkapätkä. Ja samalla tavalla täältä tulee käskyt ja sit sanotte seuraavalle. Tää ei oo pitkä pätkä, mut koitetaan saada mahtuu joku tähän. No niin, sit vähän välipalaa. Sit voi jaattaa sieltä raviin. Ja sit laukka ja kevyt istunta. Kaikki
raoiksi, et ne ei juoksis. Sitten ravi. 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 Tässä tulee nyt pieni alamäki, niin tässä nojataan vähän taaksepäin. Tuetaan taaksepäin. Tuetaan taaksepäin. Tulkaa vielä tähän ennen kuin lopetetaan. Tulkaa tähän näin. Tasan. No mitkä fiilikset kaikille jäi maastosta? Oliko hepat kiltisti? Joo. Hyvä. Kaikki pysy käsissä ja muuta. Ja kaikilla oli hauskaa. Joo. Ja hyvin kuuluu opettajan ääni. Kyllä. Siinä. Hyvä homma. Sitten voidaan levittäytyä vielä tähän keskelle kaartoon ja sitten tulla alas, nostella jalustimet ja löysätä vyöt ennen kuin lähdetään talliin hoitaa heppoja pois.